Hei, kouluthan on kohta taas alkamassa, ja mä ajattelin, että sen kunniaksi laitetaan seuraavaksi testiin Back to School-häkkejä. Ja niitä vartenhan me tarvitaan koulutarvikkeita. Nyt lähdetään Sittariin hakemaan kaikki tarvittava. Kun opinnot alkaa, Sittari hoitaa. Fillarit, tennarit, hupparit, kajarit, astiastot, jolla järkät kunnon tuparit, henkarit, patterit, laastarit. Ihan ensimmäiseksi niin tsekataan tää tarvikelista, että mitä kaikkea mä tarviin täältä. Eli eväsrasia kouluun, reppu, yliviivauskynä, nää kuluu aina, tussipaketti ja sitten värillisiä tarralappuja, eli sellaisia niinku postit-lappuja. Hei, täällä on kyniä ja tusseja nyt. Tää voisi olla aika sopiva siihen ja tää on sopiva määrä myös mulle. Tässä on kivasti värejä. Mä otan tän. Mä tarvitsen ostoskorin. Mukavempi shoppailla sitten. Sitten lähti yliviivauskynät matkaan. Mä lähden etsimään värillisiä tarralappuja. Täältä löytyy. Tää on just mitä mä haen. Siinä on eri värisiä. Sitten meillä on enää reppu ja lounasboksi. Jes, reppu löytyi. Lounasboksi löytyi. Oh! Siis mun on pakko sanoa tästä retkituolista. Mulla oli siis yläasteella tämmönen oma retkituoli aina mukana. Mun ei tarvinnut ikinä istua siellä likaisella lattialla, kun mulla oli oma tuoli. Sitten se oli aina siinä mun pulpetin vieressä ja välitunnella mulla oli mukavat oltavat aina sen mun oman retkituolin kanssa. Ja kyllä kaverit katto kateellisena ja muistaakseni muutama muukin hankki sitten samanlaisen. Kaikki tarvikkeet on nyt hankittu takaisin studioon. Ostosreissu on done ja ensimmäinen Back to School häkki kuuluu näin, että kanna painavimmat kirjat käsissä. Eli minkä takia pitäisi kaikkien kirjojen olla aina repussa. Ja sieltä voi ottaa ne painavimmat pari reppu selkään, ei paina. Ja sitten tällä tavalla näin kuljeskelee siellä koulun käytävillä. Te, jotka vielä kouluja käytte, niin tätä häkkiä saa käyttää. Näin sä järjestät kätevästi sun eväät koulupäivän ajalle. Mua on ainakin aina häirinnyt se, että jos eväslaatikko on semmonen sotkunen, niin mulla on nyt tässä eväänä kirpeitä karkkeja, kananmunaa ja sitten tämmösiä karnevaalikeksejä. Eli tässä on mun koulun eväsboksi, niin mä laitan sinne tämmösiä paperisia muffinivuokia näin, niin monta kuin mulla on evästä. Ja sitten näihin vuokiin asetellaan nämä eväät näin. No jaa, en mä nyt sit tiedä, onkohan tää hyvä häkki. Ei tää ei ehkä ollut hyvä häkki. Ollaan kuitenkin rehellisiä. Jos sulla on eväitä, jotka täytyisi pysyä koulupäivän ajan kylminä, sehän hoituu tällaisten siivoussienten avulla. Eli kastellaan näitä sieniä vähän ja pakastetaan nämä. Ja puolen tunnin kuluttua, nää on ihan jääkylmät, sä asetat ne tähän näin, tähän päälle sitten se sun lohivoileivän ja se pysyy muuten kylmänä koko koulupäivän. Mä sanoisin, että tää oli hyvä häkki. Teippaa sun tussipaketin korkit yhteen, jotta sä et enää ikinä kadota niitä. Eli ei haluta kuitenkaan noita kyniä teipata, ihan korkit vaan. Noin. No niin, kattokas. Ja sitten kun sä meet sinne kouluun, niin sulla on tämä mukana aina näin. Ja otat siitä sen kynän, teet sillä mitä ikinä teetkään. Sitten kynän korkki pysyy aina täällä. Tätä ei voi hukata, kun tää on siinä sun silmien edessä näin. Kaikki kynät aina siinä samassa. Mä annan tälle häkille 3/5. Nämä tarralaput menee joskus sillä inhottavasti vinoon. Ja tällä häkillä ei pitäisi kuulemma mennä. Tarkoitan siis sitä, että kun tästä normaalisti irrottaa tämmösen tarralapun näin, niin onko tämä kiva, kun se menee näin? Niin irrota se täältä sivusta. Ja katsopa tätä. Kuinka hyvin se asettuu. Ei ollenkaan lörpötä tällä tavalla. Sä voit hyödyntää näitä tarralappuja kirjan merkkeinä, että sä voit siis merkata tänne kirjan sivuun aina ja sitten kirjoittaa tohon päälle vielä kertaa tämä. Tai jos sulla on vaikka joku koe tulossa sillä usealta eri aukeamalta, jotka ihan sikin sokin täältä pitkin kirjaa, eikä tarvii joka kerta etsiä niitä sivuja uudestaan. Näin pitäisi pystyä poistamaan tämmönen yliviivaustussi paperista. Elikkäs jos sulla on käynyt sillä tavalla, että on viivattu jotain semmoista, mitä ei ollut tarkoitus viivata, sitruunahapon avulla ja sitruunalla pitäisi kuulemma pystyä poistamaan. Mä oon liuottanut tänne sitruunahapoa, koska se on niinku vielä stydimpää ja hapokkaampaa tavaraa kuin sitruuna. Tuohon tussin päälle. Tällä tavalla levitän. Joo! Kyllä siitä irtoaa. Ihan niinku siitä irtoisi kaikkea muutakin, mikä ei pitäisi irrota. Se siis lähti tällä tavalla niinku puoliksi. Tärkeimmät opintojen alkuun ja uuteen asuntoon. Sittarista. Tutustu tarjouksiin myymälässä tai osoitteessa k-ruoka.fi.